Mä oon Turusen Marko ja työskentelen hirsitalon myyjänä, Finlamelli päämiehenä ja asiakkaat on lähinnä Etelä-Suomessa asuvia ihmisiä, perheitä ja monasti he tekevät hirsitalonsa ihan jonnekin muualle kuin Etelä-Suomeen. Kaikki rakennukset tarvii LVIS-suunnitelmia ja monilla asiakkaista ei ole mitään tietoa, että mistä he sen ottaisivat. Ja siinä kohtaa niin me käytetään hyvin usein Suomen LVI-suunnittelun apuja. No, kyllä se, että suunnitelmat tehdään ajoissa, niin se auttaa myöskin sitä hirsitalon suunnittelua, kun voidaan varautua sähköjohtoja varten porauksiin jo siinä valmistusvaiheessa. Ja sitten kun suunnitelmat on hyvät, niin asiakas voi kilpailuttaa lämmitykset, vesi-ilmastointityöt ja sähkötyöt ihan parhaalla tavalla niillä valmiilla suunnitelmilla. No, kyllä siihen tyytyväisiä ollaan ja se palaute, mikä tulee asiakkaaltakin, niin on tyytyväistä.